palataan tänne Pohjois-Satakuntaan. Eli niin kuin kerroin tuossa alussa, että ollaan ydinalueella, että meidän kannatus on varmaan valtakunnallisesti mitattuna täällä ihan nyt on luokkaa täällä Pohjois-Satakunnassa, mutta tämä elinvoimaisuuskysymys, että miten me perussuomalaiset huolehditaan siitä, että jatkossakin Pohjois-Satakunta elää ja voi hyvin ja meillä on tiet kunnossa ja meillä on keskiasteen koulutusta ja meillä on työpaikkoja. Koska me täällä vähän jännitämme sitä, että onko tässä nyt kaikenlaisia maakuntauudistuksia tulee, niin ensinnäkin siinäkin, jos se tulee tullaksensa, niin tarkoittaa sitä, että demokratiahan ei siinä toimi, koska on kuntia, jotka ei saa yhtään edustajaa sinne maakuntahallintoon. Ja sitten tietenkin isossa kuvassa saattaa olla se ajatus, että meidät liitetään jonain päivänä Poriin ja me emme ole kyllä siihen ollenkaan valmiita, että me haluttaisiin täällä, että meidän lapsillakin olisi vielä tämä hyvä Pohjois-Satakunta ja tämä puhdas ilma ja nämä hienot maastot ja kaikki, mitkä meillä on. Mutta niin kun nyt tulit, niin varmaan tuo tiekin oli vähän huonosti aurattuna, kun tänne Kankaanpäätä kohti tulit ja katsoit tuossa torin ympärille, niin täällä on tyhjiä liikehuoneistoja valtavasti, niin onko meillä tähän mitään lääkettä, mitä Jussi sulla on, onko henkilökohtaisesti nyt tähän muutama sana? Kyllä tähän on moniakin lääkkeitä perussuomalaisten ohjelmassa. Mä tosiaan ihmettelin tuossa matkalla kuljettajalle, että miten Poriin voi olla niin vaikea päästä Helsingistä, että sinne ei oikein pääse millään järkevällä tavalla ja tiet on huonossa kunnossa ja lentämällä ei pääse ja näin. Se, että miten voidaan huolehtia minkään alueen elinvoimaisuudesta, se perustuu ennen kaikkea työpaikkoihin ja työpaikkoja ei tule, jos ei ole yrittämisen ja teollisuuden ja muun tuotannon edellytyksiä. Jos se ei ole täällä kannattavaa, vaan se kannattaa viedä Kiinaan, niin on ihan selvää, että täältä katoaa myös työpaikat. Julkinen sektori ei voi työllistää kaikkia ihmisiä ja julkinen sektori ei luo uutta vaurautta, jolla ylläpidetään sitä julkista sektoria. No sitten jos ajatellaan ihan ihmisten arkipäivää, niin kyllähän liikkumisen kustannukset vaikuttaa kaupunkien ulkopuolella suuresti siihen, että voiko täällä asua ja lämmityskustannukset. Energiavero pitäisi laskea EU:n sallimaan minimiin, kun nyt se on aivan tapissa. Siihen vaikuttaa monet tekijät. Ja tämä liittyy sitten energiapolitiikkaan, millä me tuotetaan energiaa, jos kivihiltä ei saa polttaa, turvetta ei saa polttaa, puuta ehkä saisi polttaa, mutta puita ei saa kaataa. Ja sitten ydinvoimaakin pitäisi vielä vastustaa. Meillä pitää olla ensin tavoite, mutta meillä pitää olla myös tiekartta. Meillä pitää olla konkreettisia toimia, että mitä me kannatetaan, että me päästään siihen tavoitteeseen. Ja kyllä siihen minun mielestäni on keinoja. Me vastustetaan ilmastotavoitteita sellaisena, kun hallitus niitä esittää, koska se sotii näitä meidän kaikkien yhteisiä tavoitteita vastaan. Täällä on turvetuotantoa myös. Ja se on työllisyyskysymys. Se ei kokonaisenergiantuotannosta ole kovin suuri siivu, mutta se on myös huoltovarmuustekijä. Me halutaan pitää kaikki energiantuotantotavat paletissa mukana. Kivihiilestäkin pitää luopua varmasti jollain aikataululla, mutta jos ajatellaan EU:n tasolla, niin päästövähennyksiä pitäisi pyrkiä tekemään siellä, missä niitä on kaikkein kustannustehokkainta ja halvinta tehdä. Kun tällä hetkellä tämä EU:n sisäinen taakanjako päästöissä perustuu bruttokansantuotteeseen ja se ei oikein suosi Suomen kaltaisia maita ja se ei ota huomioon sitä, mitä eri maat ovat jo tehneet omien päästöjensä vähentämiseksi. Meillä kivihiilen osuus sähköntuotannosta on alle 10%, kun se tuulivoimamaa Tanskassa se on 40% ja Puolassa se on melkein kaikki. Ja tämä on ihan hullu tilanne, että me leikkaamme täällä vähäistä kivihiilivoimaa, jotta puolalaiset voivat rakentaa sitä lisää itselleen.